No niin, me ollaan tässä Helmin tiloissa ja mä oon Sauli Suominen ja me yritetään vähän puhua palveluohjauksesta tänä päivänä. Ja jos te lyhyesti niin kuin esittäytyisitte tekin. Mä oon Olli Stolsten Helmin puheenjohtaja. Mä oon ollut Helmin jäsen 12 vuotta ja itse tulin sitä kautta tänne, että mä sain hyvän palveluohjauksen ja pääsin aikamoista kriisistä ylös Helmin palveluohjauksen avulla. Hienoa. Tiina. Mä olen Tiina Finnberg ja työskentelen Helmen palveluohjaajana ja teen tämmöistä jalkautuvaa palveluohjaustyötä. Että 80% mun työajasta on laskettu, että tapahtuu tuolla kentällä asiakkaan kotona asiakkaan kanssa arjessa. Missä ikinä ollaankaan sitten. Hienoa. Ja ehkä voisi aloittaa siitä, mä juttelin tuon Ollin kanssa, että mä saan aloittaa sen tällä tavalla, että Olli, sä oot meistä lukeneen mies, sä oot väitellyt ja muuta ja herää nyt ensimmäisenä semmoinen kysymys, että mitä hyötyä sulla on ollut palveluohjauksesta? Mitä hyötyä on väitöskirjasta, jos on henkisesti ihan hajalla ja makaa sängyn alla masentuneena? Just. Et ei se kato siis oppiarvoa. Ei. Mutta millä tavalla sä hyödyit siitä palveluohjausta? Mitä se tarkoitti sun kohdalla? Mä sain semmoista tukea rinnalla kulkijan ihan arkipäiväisiin ongelmiin, jotka seuraa siitä, kun masentuu ja makaa pitkään sisällä. Siinä oli päässyt kertymään velkakirjeitä, joita mä en uskaltanut avata. Joo. Ja muutenkin oli hyvin masentunut olo. Oma kunto oli hoitanut, mutta en uskaltanut mennä hammaslääkäriin ja mulla oli kriisi terveysaseman psykiatrin kanssa. Joo. Ja mulla tulee mieleen siitä, että kun se pitkittyy tuommoinen psyykkinen häiriö ja joutuu sängyn pohjalle ja näin, niin mitä sä Tiina luulet, että minkä takia niin kuin palveluohjaaja voi auttaa semmoisessa tilanteessa? Et siinä ei tarvita niin kuin välttämättä niin kuin hirveästi hoitoa just siinä tilanteessa, vai miten sä ajattelet? No ehkä enemmän semmoista niin kuin rinnalla kulkijaa, kuuntelijaa ja semmoista tukemista, tsempparia ehkä vähän semmoista, että ehkä yhdessä sit löydetään niitä voimavaroja, mitkä siellä on. Että ehkä enemmän semmoista kannustamista ja sitten, että on hyvin aikaa ja tavataan useamman kerran ja pyritään aina siihen, että ei ole niinku kiire. Ja semmoiseen niinku kohtaamiseen, että tutustutaan ja että siinä syntyy semmoinen luottamus. Siis mulla tulee mieleen, jos mä ajattelen nyt sitä palvelua, ja kun sä aloitit sen rinnalla kulkija puhumisen, niin voisiko sanoa niin, että palveluohjaaja ei ole ylempänä, vaan ikään kuin ne on samalla tasalla sekä se palveluohjaaja että asiakas. Mitä sä niin kuin Olli tämän tyyppisestä mietit? Nimenomaan toi oli tärkeää, koska mä oon ainakin sen tyyppinen ihminen, että on vaikea alistua minkään auktoriteetin käskyluvan alle. Joo. Tai jonkun ideologian alle. Mutta palveluohjaaja on ollut sellainen neutraali, tavallinen rinnalla kulkija, järkevä, selväpäinen ihminen. Joo. Ja sitten jotenkin niin palveluohjaus niin lähtee sillä tavalla, että jokainenhan niin asiakas on niin itsensä se paras asiantuntija. Että eihän siinä ole mitään järkeäkään, jos voihan niitä ideoita tavallaan heittää, että hei, oletko kokeillut tai mitä jos kokeiltaisiin tämmöistä. Mutta siinä pitää tulla joku semmoinen, että ne on niinku semmoisia, mitkä lähtee jokaisesta itsestään. Et silloin ne kantaa myös kaikkein pisimmälle ja sitten varmasti tulee sitä semmoista, että saa asioita tehtyä. Ja myös palveluohjaus, sehän ei ole niinku tarkoitus, että sitä niinku tilaa ylläpidetään, vaan se on, niinku, siinä on alku ja sitten siinä on loppu. Joo. Ja että sitten ihminen itse niinku löytää ne voimavarat ja luottaa omiin kykyihin ja jaksamiseen ja alkaa niinku tekemään itse sitä. Siis mun pitää palata yhteen asiaan, mitä sä oot kertonut mulle paljon aikaisemmin. Niin. Ja se on se, kun sä sanoit kerran, että kun monet sanoo, että okei, mielenterveysasiakkaat, ne on semmosia, että ne on kaikki passiivisia, hyvin samanlaisia. Ja kerran sä sanoit, kun sä olit meillä töissä, että ne on kaikki hirveän erilaisia. Mä tulin hirveän iloiseksi siitä.
Joo, ihan samaa mieltä mä tänä päivänä on, että joka ikinen ihminen on erilainen. Joo. Ja onko se tavallaan just sitä erilaisuutta, mitä pystyy hyödyttämään niin palveluohjausprosessissa? Et ei voi niin kuin lähteä voisiko sanoa, että ei voi lähteä samalla eväillä niin kuin jokaisen asiakkaan luo, vaan pitää olla niin kuin ottaa huomioon jokaisen, miten niin kuin ihminen tulee autetuksi, että se on hirveän erilaista. Vai? Joo, ei tässä mikään niin kuin käsikirjoitus voi olla, että nyt tehdään näin ja näin. Ja ehkä joskus alussa oli sillä tavalla, että palveluohjaus on niin hieno asia uskoa ja oli joskus sillä tavalla, että näin edetään. Mutta sitten on huomannut, että eihän se niin mene. Että siinä oikeasti siinä pitää tutustua, kuunnella ihmistä, mennä hänen niin kuin tahdissa asioita eteenpäin. Ja yrittää niin kuin siinä sitten keksiä yhdessä semmoinen, mikä kantaa, että jaksaa jatkossakin tehdä niitä. Joo. Ja löytää se usko tai mikä se sitten on se sana. Ja yhdessä etsiä ja oppia keinoja ongelmien ratkaisussa. Niin. Siis mä jotenkin olen kauhean innostunut tällä hetkellä semmoisesta käsitteestä, että se on nyt ehkä turha tässä sanoa, mutta intersubjektiivisuus, eli se, että ihminen oikeastaan elää suhteessa ja sen suhteen kautta, että se on hirveän tärkeää, että mitä tehdään sen suhteessa. Mun tulee mieleen semmoinen yksi päihdeongelmista kärsivä ihminen, joka sanoi, että kun hän oli kuntoutuksessa, että hän olisi mielellään lähtenyt perjantai-illalla sinne baanalle bilettämään, mutta hän ei omalle työntekijälle luvannut, että hän ei mennyt. Hän ei voinut pettää sitä luottamusta. Se mun mielestä osoittaa, miten paljon ihminen voi niin kuin rakentua ja rakentaa sen toisen ihmisen varaan. Joo. Se oli mulle erittäin merkittävä juttu. Aivan. Joo. Niin, ei, joo. Niin. Ei, Olli, sulta voisi kysyä. Kun mä ajattelen, että sä nyt, jos sä palaisit niin kuin siihen aikaan tai vähän miettisit sitä, että kun sä olit siellä sängyn pohjalla, etkä oikein päässyt liikkeelle, niin mitkä oli ne jutut, mitkä sitten loppujen lopuksi niin kuin johti siihen, että se tilanne lähti laukeamaan ja sä pääsit siitä niin kuin irti siitä syvästä masennuksesta, jos mä näin sanon, kun sä sanoit, että se palveluohjauksella oli tietty merkitys siinä, niin mitkä ne mahtoi olla ne ensimmäiset ajatukset, jotka sai sut nousemaan siitä? No siis se, että mut otettiin tosissaan, otettiin vakavasti. Joo. Ja ei ruvettu moralisoimaan eikä tuomitsemaan eikä heittämään psykiatrisia leimoja. Joo. Vaan hyvin käytännöllisiin toimenpiteisiin ryhdyttiin. Niin kun mä kannoin kaikki avaamattomat kirjat, mitä mulla oli, niin mä kannoin ja avattiin ne yhdessä. Just. Tai mä avasin, niin hän neuvoi. Joo. Mä esimerkiksi silloin en tiennyt, että on mahdollista aina pyytää velkoihin maksuaikaa. Joo. Mä oon niin täydellisyyden tavoittelija. Joo. Sitten kun kaikki romahtaa, se todella kaatuu kaikki. No, joo, niin mulle tuli tästä mieleen just tänään, että oli hirveän niin kuin hyvä asia, mitä sä sanoit, tai just tänään tuli yhden asiakkaan luo, kun mä en ollut pitkään aikaa käynyt hänen luonaan. Joo. Niin hänen asunto oli niin kuin sillä tavalla huonossa kunnossa. Ja mä menin sinne ja mä olin silleen, että ei ole totta, kun mä tunnen kumminkin hänet, että meillä on semmoinen hyvä suhde. Ja sanoin, että ei ole totta, että mitä täällä on tapahtunut, että miten sä oot päästänyt näin. Joo. Niin hän sanoi, että tästä ei sit tuu mitään, jos sä alat häntä niinku arvostelemaan. Joo. Ja sitten seuraava kompastuskivi meillä oli, hän oli hommannut hienosti uuden imurin ja meidän piti alkaa laittaa sinne imuripussia. Hän ei ollut saanut sitä. Ja hän sanoi, että mulla oli puhelimessa vähän semmoinen niinku ääni, niin kuin varmasti saattoi ollakin, että miten se imuripussin laittaminen voi nyt olla noin vaikeeta. Sitten mä tulin sinne, minäkään osannut sitä, ja sitten me käytiin rappukäytävässä, odotettiin, että naapuri tuli ulos ja kysyttiin. Ei onnistunut. Ja sitten hän sanoi, että tämä oli oikeastaan ihanaa, että hänkin tuntee niin kuin nyt, että ei hän ole ainoa, mikä ei osaa. Niin tämä on niinku just tätä, että jotenkin semmoinen yhteenvertainen, jotenkin sillä tavalla, että ehkä ne asiat joskus monesti kärjistyy, tai kun tulee useampia, niin sitten ajattelee, että ei ole kelvollinen, ei osaa, vaikka se on ihan niinku kaikille. Tuosta me juteltiin Ollin kanssa tässä aluksi hirveästi, että me nähdään toistemme, että me nähdään, että toisellakin on vaikeuksia. Niin. Eikä psykiatrisoida kaikkia vaikeuksia, vaan tehdään niistä yleismaailmallisia vaikeuksia, joiden kanssa kaikki on tekemisissä. Niin, just tätä mä tarkoitin. Joo. Joo.
Mutta sitten mun tulee mieleen yksi semmoinen tärkeä asia, että sä uskallat niinku sanoa, että no miten tämä kämppä on päässyt tämän näköiseksi, niin sehän perustuu siihen, että sulla on pystynyt hyvän suhteen. Joo, ja en menisi sanomaan ihmiselle, jos en mä niinku häntä sillä tavalla tunne, että mehän monia vuosia ollaan tehty töitä ja nyt kun mä oon ollut vuoden poissa, niin siitä oli vuosi, kun mä oon hänet nähnyt. Joo. Ja nyt taas, että se oli niinku mukava nähdä ja siinä oli niinku puoleksi, mutta se oli hyvä, kun hän hetsani ja mä sanoin, että toi tuntuu hyvältä. Niin, että hän sanoo ja antaa palautettakin, että silloin mun mielestä on niinku, että hän niinku luottaa, että mulle voi sanoa myös. Sitten se, mikä mulle tulee mieleen nyt sitten, että jos ajatellaan sitä kirjekuorien avaamista ja näin, niin se kuulostaa hirveän yksinkertaiselta tekniseltä niin kuin toimenpiteeltä, mutta siihen tarvitaan kuitenkin toinen ihminen avuksi. Miten sä, Olli, tohon sanoisit? Se teknisesti se on yksinkertainen, mutta sitten kun avaa sen kuoren, niin on aina riskinä, että sieltä tulee joku kauhea uutinen. Joo. Siinä on hyvä olla niin sellainen henkinen tuki. Ja sen takia hän oli siinä henkisenä tukena. Yksi niistä kuorista sattui olla, että luottokortti uusittiin. Mä sain uuden luottokortin. Joo, se oli ihan kiva. Joo, mun nykyään mä oon kyllä luopunut kaikista luottokortista. Okei. Oikein hyvä. Mutta just tollasia pelkää ehkä turhan takia. Toinen mistä mä sain hyvä avu oli, kun mulla on hammaslääkäripelko. Joo. Mä en uskaltanut hammaslääkäriin mennä. Joo. Sain palvelua semmoista apua, että antoi mulle puhelimen koulussa, että soita. Joo. Ja mä pidän sua kädestä. Sitä sanoin vielä, että jos tarvitaan, mä pidän sua kädestä ja vien sut hammaslääkäriin. Mä sanoin, että kiitos. Kyllä mä itsekin perin. Mutta se ehkä tarvii just tuo. Joo. Tuommoinen myönteinen, kannustava asenne. Joo. Toi on mun mielestä kuulostaa kauhean hieno. Mutta miten sä sanot, mutta säkin varmaan korostaisit sitä, että se suhde pitää kyllä olla luottamuksellinen. Ei kukaan ventovieras ole sun kanssa voinut avata kirjekuoren, ei myöskään ihan läheinen ihminen. Aivan oikein. Siis läheinen ei voi missään tapauksessa toimia auttajana tämmöisessä asioissa. Minkäkään takia ei? Onko se tunteenomaisesti liian lähellä? Se on liian lähellä, joo, kyllä. Ja sitten ihan ventovieras, niin... Siinä ei taas ole semmoista luottamuksellisuutta. Just. Joo. Hyvä. Tiedättekö te valitettavasti, meillä on se 10 minuuttia rupeaa olemaan melkein lopussa, mutta onko teillä niinku jotain, mitä te haluaisitte lopuksi sanoa, mikä vielä on jäänyt sanomatta? Mun mielestä tästä on tullut hyvin koosteinen ja lopuksi tuli hirveän tärkeitä asioita. Vai onko tämä hyvä näin? Eiköhän tämä tässä ainakin mun osalla. Mitä oli luulen? Joo, mä haluaisin vaan lisätä, että mä oon oppinut nyt hoitamaan itseäni, että mun toimii nämä kaikki hoitoasiat erittäin hyvin ja oma-aloitteisesti pystyn ylläpitämään. Ja se on palveluohjauksen ansio. Joo, kyllä. Kiitos teille molemmille. Helmipalveluohjauksen. Ja myös itsesi tietysti. Joo. Hei, kiitos teille molemmille. Aivan loistava nauhoitus. Kiitos.